joka kulman takana on. Missä vain mä kuljen, kuski kieli katala. Sen silmä... Pääni on jotenkin vahingoittunut. En edes muista, kuka olen. Ai ai. Se on paha. Mua paholainen pani joka kulman takana. Minne vain mä kuljen, on tuo tunne mukana. Kaiken aikaa on meni on vaakalaudalla. Ettekö voisi maksaa käteisellä? Niin kuin ennen. Ja milläs pankit sitten eläisivät? Tili on jäädytetty. Mikäs tuo? Se on valvontakamera, mutta... Se ei toimi. Olet kovin puuhakas nykyisin. Elämäni losi näyttää palanneen. Tunnen itseni voimakkaaksi, koska sinä innoitat minua. Tuo varjo aina auringosta osan piilottaa. Kauneimpinkin unin siipinensä lihottaa. Koira jää vahtiin. Se syö vain raakaa lihaa. Pidän sitä huolta. Se huolehtii itsestään. Älä yritä taputella. Tai tikat on heitelty. Onko sillä nimi? Hannibal. Mua paholainen vani, joka kulman takana on. Puhun kai suomea. Teikäläiset oppivat nopeasti. Ette näytä suomalaiselta. Käsittääkseni ollaan onneton ihminen. Meidän kai pitäisi auttaa häntä. Luoja auta, pidä kurissa.